Heikki Lahti ja maaseutuyrittämistä opiskelen. No, Heika Juho ja täällä on Louvella maaseutuyrittäjäksi ja tässä ajan päälle pian itsenäiseksi yrittäjäksi. Tänne oli helppo päästä ja tänne on helppo kulkea kassuun tuossa lähellä. Ja siinä ne päällimmäiset tytöt. Tästä saa jonkunlaisen pohjan sitten, kun lähtee, jos hakee muulle opiskelemaan. No minä ensiksi Louvelle, kun se on mielenkiintoinen ala ja voi pian alkaa sitten, kun täältä valmistuu itsenäiseksi yrittäjäksi. Ja monta muuta työtä löytyy. Työllistymismahdollisuudet on niin hyvät. Tämä on rauhallinen paikka ja kyllä täällä aktiviteetteja löytyy. Voi tehdä muuta koulun tilan hommia täällä ja ympäristöä on missä liikkua ja kaikenlaista. Mitä vaan keksii, niin kyllä pystyy tekemään. Hyvä paikka on. Täällä on hyvä opettaja, että täällä kyllä oppii, kun ottaa sen asenteen, että haluaa oppia. No, täällä voi vapaa-ajalla esimerkiksi käydä bänditiloilla soittelemassa, liikuntasaliissa pelailemassa, kuntosalilla ratsastaa hevosilla. Täällä on näitä tilanteita, voi harrastaa niitä tulleen, mitä voi illalla tehdä. Ja näin, sitten nuorten iltoja ja kaikkea tämmöistä. Täältä voi mennä työharjoitteluihin, hevostiloille, navetoihin, lammastilat, kaikki oikeastaan eläimiin liittyen. No, suosittelen tätä alaa sellaisille ihmisille, joita kiinnostaa maatalous, eläimet, koneet tietenkin jonkun verran, niin poispäin. Itse ajattelin näiden opintojen jälkeen hakea ammattikorkeaan agrologilinjalle ja sieltä kautta sitten oman tilan pittoon ja semmoinen olisi suunnitelma.